Rytmit on varmasti mietitty etukäteen, mutta miltä se tuntuu tällä hetkellä, kun Myötäinen todennäköisesti puhaltelee etusuoralla, Vastainen takasuoralla, kaarteen alussa, toisen kaarteen alussa todennäköisesti suoraan vastaan. Raikunen, Talbakka, Linnus, Lehtonen, Sainio, Kompuinen, Haapalainen, Vainio, Kaila. Nuoret Tampereen Pyrinnön miehet, kokeneemmat Liedon Parman juoksijat lähtevät tahkoamaan 400 metriä aidattua ratakierrosta. Sainio aloittaa erinomaisesti ja johtaa tätä kilpailua, kun juostaan takasuoraan. Sainion ja Vainio Kailan askel on ollut kevyttä. Ja sitten alkaa viimeiset 200 metriä. Edelleen Sainio tämän kilpailun johdossa. Lehtonen tulee myös hyvän näköisesti. Edelleen Sainio pitää kärkipaikkaa. Viimeiset kaarteen aidat. Sainio on ylivoimaisessa johdossa, kun tullaan loppusuoralle. Lehtonen kakkosena. Ja tässä paineleeko Suomen mestari Antti Sainio? Radalla numero 5. Sainio johtaa edelleen. Lehtonen lähestyykö? Taustalla hurja kamppailu kolmannesta sijasta. Onko se menossa Linnukselle? Mutta Sainio ottaa tässä Suomen mestaruuden. Ja tasa 50. Pyyhitäänkö siitä vielä sadasosia pois? Vai jääkö se tuo? Kyllä! Alle 50 mennään. 49, 99, Lehtonen 50-83 ja Linnus 51-37. Kova suoritus tähän tuulisäähän Antti Sainiolta. Todella vahva veto. Lähtee 14 rytmillä, pikkusen tulee aidat jopa päälle ja sitten lopussa 15 rytmillä sieltä perille. Vahva suoritus. Hän ei täällä tuplannut niin kuin muut seuratoverinsa, veti 400 sileitä ja näitä aitoja. Hän keskittyi 400 aitoihin ja nappasi sieltä ensimmäisen henkilökohtaisen Suomen mestaruutensa äitinsä Maarit Palmgruusin valmennettava. Ja ensimmäistä kertaa melkein 20 vuoteen Kalevan kisojen aitojen loppuaika on alle 50 sekuntia. Kyllä, hieno tasapainoinen suoritus. Todellakin 14 rytmillä lähtee ja sitten nämä loput tulee kyllä hyvin samalla, kun siellä nähdään sisäradalla haaveria. Anton Talbakka menee nurin ja tulee lisää haaveria. Kalle Kompuinen siellä kompuroi siinä viimeiseen aitaan. Mutta olipa hieno veto. Korostan kuitenkin, haluan kertoa näistä vallitsevista tuuliolosuhteista. Ne ei missään nimessä ole optimaaliset 400 metriä aitajuoksua ja eihän niillä tuulilla nyt pidä urheilusuorituksia selitellä eikä urheilijat sitä ajattele tuolla radalla liikoja, mutta se nostaa edelleen tämän suorituksen arvoa samalla kun nähdään Liedomiehen tuskainen hetki siellä taustalla ja vastaavasti Talbakalla oli hankalaa siellä loppusuoralla myös. Kumpikin kaatuen alle minuutin aika loppukilpailu.